Hyvää huomenta! Niin kun just heräsin. Näytän varmaan ihan porsaalta. Mut ei se mitään. Se on ihan ok heti aamusta. Mä ajattelin, että tänään olisi kiva päivä kuvailla taas vähän maideita. Mulla on tänään edessäpäin siis paljon. Tää päivä tulee olla jotenkin superkiireinen. Nyt mä nousen ylös, mä rupeen meikkaamaan ja sit mä lähden Helsinkiin yhteen tapaamiseen. Ja sen jälkeen mä suksin töihin ja sit töiden jälkeen mä suksin kynsihuoltoon. Niin tänään on paljon tekemistä. Nyt täytyy kyllä oikeesti niinku ryhtyä toimeen. Hyvät silmälauset. Wow. Mä oon nyt niinku meikannu ja seuraavaksi mun pitäis lähtee niinku dösärille. Jotenkin niinku annetaan tällä kertaa anteeksi, jos mä katon itteeni tosta, koska niinku en ole vielä tottunut tähän uuteen kameraan, mutta siis kattokaa mun highlighteria. Tästä mun piti tulla puhumaan. Niin kuin näettekö te tämän? Niin kuin Honey Listen, sä et vaan niin kuin voi olla näkemättä mun highlighteria tällä hetkellä. Siis eilen mun Jeffree Starin Skin Frostit tuli. Ja niin kuin siis Honey Listen. Honey. Tarviiko mun lisätä edes mitään? Mastin värit Ice Gold ja Peach Goddess, niin kuin siis ei lisättävää. Nyt mä lähden dösarille, että mä kerkeen bussiin. Jotenkin niinku yksi kysymys. Mikä tämä Suomen kesä taas on? Niinku kohta tulee varmaan raivolla vettä. Siis mä just tulin töihin. Jotenkin hirveen hektinen päivä. Musta tuntuu, että mun otsa kieltä jotenkin apinan raivolla, mut hänellisen ei haittaa. Siis mä kirjoin, että mä ravasin bussiin. Ensinnäkin aamu myöhästyin aikaisemmasta bussista. Sit mä menin tokalla bussilla, mut mä olin kyllä ihan ajallani siellä tapaamisessa. Mä tapasin Marian Nyksiltä. Me vähän puhuttiin tosta Face Awardsista ja muista jutuista ja mä sain parit Soft Matte Lip Creamit uudet sävyt. Mun asiakas kävi tässä äsken, hänellä on häät kesällä. Hän toi kukkansa mukana, mitä pitäisi laittaa kampaukseen. Niin hän nyt sit jätti nää kukat tänne meille, meidän iloksi. Minne me Elvi laitetaan nää? Ja niin, mikä kukka siellä? Tänne. Ihana. Sika kivan näköisiä. Niin kuin miten nyt näytän teille? Näkyykö hyvin? Siellä oli tällainen risuke. Niin kuin sillä on kivan näköisiä, mut näitäkin raivo tuoksuu. Mut tosi kivan näköisiä, me laitetaan nää jonnekin maljakkoon. Näitä on hirveen paljon, musta tuntuu, että me jotenkin pätkin nää palasiksi, että me saan nää jotenkin niinku kivan näköisesti maljakkoon. Että ajatte jotenkin sellainen yksi yksinäinen risu, mikä vaan sojottaa. Hi! Hei! Liina on täällä työn ahjossa. Liina tekee täällä sen kilpailukynsiin. Mm-hmm. Nää näyttää ihan superhienolta. Vau. Wow. Kuinka paljon vielä jäljellä? Mulla on kaksi. Kaksi? Mutta siis puolitoista periaatteessa. Toivottu ihan sikamakee. Siis kello on jotenkin ihan miljoona. Me ei ole vielä niin kuin edes saatu aloitettua näiden mun kynsien kanssa. Niin kuin, mitä on elämä. Jotenkin niin kuin voitko ystävällisesti tarkentaa? Siinä on mun kynnet nytte. Me ruvetaan ihan kohta poistamaan niistä materiaaleja. Kello on oikeasti niin kuin jo triljoona ja me ei vieläkään olla niin kuin aloitettu, mutta ehkä se nyt ei haittaa. Aloitetaan ihan kohta. Ekaksi Liina ottaa näistä nämä vanhat matskut ja designit vekka. Ja sitten me näytetään, kun me ruvetaan maalailemaan uusia. Mutta tuohon pöydälle ei nyt mahdu kameraa samanaikaisesti, kun siinä on se pora. Niin mä nyt näytän nyt, miltä ne näyttää nyt. Ja sitten miltä ne näyttää kohta. Tai no, te näette sitten, kun ne tehdään. Nyt meillä on rakenteet valmiina. Monen mutkan takaa. Mulla oli ihan siis törkeällä kierroksella nää kynnet tässä. Niinku nämä kaksi kaveria. Tämä sojotti niinku tuonne noin. Ja tämä sojotti tänne niinku näin. Niinku tiedättehän. Mut nyt ne on suorat, finally. Kello on tällä hetkellä yli 12 yöllä. Living. Lähestytään puoli yhtä. Että saapa nähdä, mitä tätä sellosta kotia pääsee. En minä ainakaan. Liina aikoo siis jäädä yöksi tänne. Tekemään sen kisatyöt. Spooky. Juu. Onko se edes laillista? En minä tiedä. Mä en oikeesti tiedä, mä en oo ollut täällä yötä koskaan. Syy. Mut sä voit kysyä mulla vaikka Snapchatissa huomenna MP:n. Joo. Tästä mietitystä yöstä. Kyllä. Mut siis nyt me ruvetaan koristelemaan näitä kynsiä. Ja te nyt saatte sitten siellä katsella, kun niitä koristellaan. Olkaa hyvä, nautikaa näkymästä. Tuolla riehuu joku. No ne siivoojat. Joku peruuttaa jollain kärryllä.
tyhjäs kauppakeskuksessa. Varokaa kaikki. Punaista väriä on kaikkialla. Next you need to get some nice moisturizer. Tässä nyt on kynnet valmiina. Siis oikeesti, nää on oikeesti aika kauheet. Niinku en edes pelleile. MP-liina näistä. Cheap shit. Joo, siis kyllä. Niinku kyllä. Ei mut siis, ton Nordic Face Wash -kilpailunhan teema on nyt Drop Dead Gorgeous, niin mä nyt vähän niin kuin lähdin tälle linjalle. Ja pitäähän nyt kynsien matchata tähän hommaan, kun ne on joka kerta kerran matchannut, niin minkä takia ne ei nyt matchais. Että tässä ne nyt on. Näette lähitulevaisuudessa sitten, että miten ne soveltu tähän kisatyöhön. Nyt niin kuin tää homma on hoidettu. Kello on niin kuin tällä hetkellä siis niin kuin, mitä onko se kaksi jo? Aivan silkkaa kauhua. Siis tuolta ylhäältä tulee joku kauhun valo. Ja sit otsa näyttää tältä. Ja niinku aivan järkyttävä tää valo. Niinku helvetti. Mutta ottaa huomioon, että ne ei oo suostunut korjaamaan mulle tuota toista valoa, joka tuolla palan. Niin, siellä on yksi palanen valo. Hirveän mukavaa. Mut joo, nyt mä selvitän, että millä mä pääsen kotiin. Ja mä lähden kotiin, koska kello on 2 yöllä. Ja mulla on huomenna töitä. Ja mun otsa näyttää horrorilta. Voi hyvin todennäköisesti olla, että mä menen Uberilta tai taksilta jollain. Koska mä en usko, että mä pääsen enää millään. Mut Latino Beach kuittaa. Latinokynsien kevää. MP-liina tää päivä. Mä en löydä mun toista ripseemistä. Onks ollut kenties vähän rankka päivä? Vau! Nyt on niinku kotona. Oli ihan jotenkin super rankka päivä. Ei niinku, ei mennyt enää busseja, mun olisi pitänyt kävellä siis niinku 7 kilometriä tänne kotiin. Ja mä nyt en ollut hirveästi about that life kävelemässä tänne kotiin. Ihan hirveätä kauhua. Joten päätin ottaa Uberin. Mut joo, tosiaan, mä oon ihan sikaväsynyt. Musta tuntuu, että mä oikeesti kiljuen juoksen pesemään niinku lärvin pois. Koska niinku mun lärvi on niinku ihan todennäköisesti silkkaa kauhua tähän mennessä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin käykää painaa peukkuu. Ja tietysti, jos teet kiinnostaa katsella mun pyörimistä ja palloilua uudestaan, niin käykää kans tilaamassa mun kanava tosta alta. Tältä erää, tää oli nyt niin tässä, joten...